Se on imuri. Se imee asioita. Asioita se imee. Ja joo, siinä on sitten tämä tämmönen märkä kuiva hilavitu hitkuti vitkuti, että jos sulla on kaljat lattiaa, niin tuo tiedätkö, ottaa ne tänne näin. Niin se vähän niinku moppaa sen kusinesteen ja sitten se menee imee tämä laite sen. Rosteripeltiä ja pystyy katsoa omia peilikuvia. Tai Sponsored by Heinonen lippiksiä. Sitten siinä on tämmönen sulake kans, millä pystyy kaikkien pölyjä ottamaan jostain hevon helvetin vitusta. Ja sitten tässä on koska tää on kuiva märkä. Vähän niin kuin naiset joka kerta kun mä niille puhun. Taas tuokin tuolta pois. Siellä on pölysuodatin. Älä koskaan käytä vittu imuria nesteiden imemiseen, kun pölysuojaus on paikallaan. Otetaan siitä hattu piähä. Mikä veleho hattu, herran jumala. Anyway. Sinne menee nesteet sitten. Pitää vaan varmistaa, että tää vaahtomuovi homosuodatin tossa on silloin kun imetään vettä, koska muuten tää menee paskaksi. Very nice. Onkohan tässä muuta? Se imee asioita. Ja no hetki pieni laitetaan sitä tuo kiinni noin. Äänetön tää ei oo, mutta yllättävän lujaa tää imee. Kyllä. Yes. Se imee asioita. Mä laitan paussille, niin kokeillaan empata vähän vettä. Nonni, siinä meillä on vesikippo. Imuvi. Katsotaan miten meitä on käy. Jumalauta. No niin. Jumaleissön kun vesi maistuu. Nami nami. Kyllä. It works. Tässä oli vissiin puhallustoiminta. Pitääpä kokeilla sitä vielä yhden kerran. Mä en nyt oikein niistä ohjeista niin hiffannut, mutta ilmeisesti me otetaan tämä raitisilmasuodatin vittuun siitä. Ja jossakin mulla pitäisi olla tämmönen hulihutska. Se lyö varmaankin oletettavasti näin päin. Oho. Very nice. Take letku. Vittu. Vittu. Niin, no niin, nyt meillä on tommonen, ja nyt ilmeisesti kun tätä painaa, niin... Oho, joo. Saako se lentoon? No vittu. No, mutta toimii.